Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on basso. Bassossa on yleensä 4 kieltä, mutta joskus voi olla enemmänkin. Basson soittamisessa tarvitaan basson, sitten vahvistimen ja myöskin johdon. Kitaraan verrattuna basson kielet on aika paksuja. Niiden nimet on paksumasta alkaen E, A, D ja G. Bassossa on tämmöisiä metallisia nauhoja ja nauhojen välissä on aina tämmöinen tyhjä alue, niin sitä sanotaan, että se on väli. Ja silloin kun sanotaan, että soita vaikka toisesta välistä jotakin A-kieleltä, niin saatat tästä A-kielen ja lasket sitten, toi on eka väli tuolla ja toka väli. Näin. Ja nyt sä löysitkin H, ja H:ta tarvitaan seuraavassa biisissä, joka me opetellaan. Ja nyt näillä basson vapailla kielillä ja tuolla äsken opitulla H-sävelellä voidaan soittaa esimerkiksi Jouluterveiset Pohjolasta -biisi. Eli soitat ensin G ja A ja D ja H ja G ja A ja D. Tuomaksen musanurkkaa.